Dorian Yates. Dorian Yates, oikein, just tää kaveri. Se on mun lemppari kehonrakentaja. Ja oli muuten surkea kulma. Hei, tässä vaiheessa täytyykää minne vaan palautelomasta OP heitti ton chattiin, niin sieltä lähetellään sitten jengille näitä merkkejä ja kaiken näköistä lepomerkkejä. Tulee, mitä mä en myynyt. Kiitos näin Paskleisen. Mä yritän lukea tästä koko ajan kommentteja, mutta sit mä haluan jutella äijienkin kanssa. Tai kuunnella. Joo. Kuinka paljon Niko röökas eilen? Paljon. En valitettavasti röykännyt eilenkään, mutta vähän taisin karjahtaa eilen ja sen takia ääni kuulostaa täältä. Muutamia kerrokaan. No niin, ja sitten on taas Saksa Kurasaan boksi 7. Noin, Raum. Hyvä torjunta. Käy kokeilemaan. Raum. Dorian Yatesit meillä on ikinä nähnyt tai kuullut durian hedelmästä. Olen. Joo. Oliko se haiseva hedelmä? Se on se tosi haiseva. Joo. Eikö se on Jutbit saada Joskus sehän on kielletty jossain, oliko se, mä en muista minkä päin Aasiaa, mutta oliko se Etelä-Aasian hotelleissa kielletty. Joo, tuli vaan mieleen, nopea hedelmäfakta tähän väliin. Durian. Vähän sama kuin mä haistasin joku kaameen jutun Durian ilmeet tuli mieleen, että mikä se oli sun Erian hahmo? Keltapäinen kakkohalla. Keltapäinen kakkohalla, se oli se. Näin toimii. Kato, ja no ei oo kyllä lähelläkään. Noijakin joutui koskemaan palloa välillä. Toi on kyllä kiva toi. No okei, kyllä sitä Tekonurmen kastellaan. Okei. Hän on maalannut ei pelkästään kasvoja, vaan koko pää. Siis blockbuster. Toi on niinku kaljun etu. Tukkapäässähän on paljon vaikeampi värjätä koko pää. Kato, Viikko vähän surullista. Olisiko jotenkin vähän outoa, jos Viikko olisi pirun iloinen sitten se joukkue? Eli se on kato Petra. Ja jos ihmiset ei ole päässyt tähän Dickiin niin sanotusti sisään, niin Dick Advocaat, Curaçaon valmentaja, MM-historian vanhin päävalmentaja, 78 vuotta. Nuori, pieni kenraali. Pikkuriikkinen. Upeeta, että Curaçaon Western lähti pelaamaan aikaa tuohon 6-1 tappiotilanteessa. Katsotko sä UFC-yöllä? Mä en kyllä varmaan suorana kato, mun pitää katsoa aamulla pika-uusinta. Älä missään nimessä avaa somea. Joo ei, se on niinku, sitä mä oon tehnyt pitkään, sitä ei saa avaa, mutta kyllä siellä pakkohan siellä Valkoitalon pihalla katsoa mitä siellä tapahtuu. Aikamoinen. Jenkeissä tapahtuu, niin kuin yleensäkin niin tapahtuu tällä hetkellä. Isoja asioita urheilun saralla. On muuten hienoa niinku, kyllä se on aina, jos on niinku tykkää urheilusta ja jalkapallosta, niin kyllä se kesä on aina vähän spesiaalinen. Okei, me ei oikein pelataan joko naisten tai miesten arvokisoja, mutta kyllä... Ja siellä on haametta läpi. Kyllä meneekö? Peikko. Ei Oliko muuten hattu temppu kaitsulta? 1-3. Oliko? Onko te säännöt Oliko 3 maailmaa? Mun mielestä oli. Onko jalkapallo silleen, että joku pelaaja tekee hattutempu? Lentääks hattu? Kyllä se vähän oli yleensä tulee kentälle. Se oli Kiike ei tyytyväinen. Kyllä on kyllä kaikki on aloittanut Kiinan tyylin kahdella maalla, mutta se on ehkä vähän silleen... Koska voittiks Euro 2004 niin maalikuninkuus Handball 3 tai 4 maalia. Siis silleen, se on aika vähän kisaa. Joo, kyllä se. Mielellään näkis sen niinku... 10. Mut tiiätsä, et Saksallakin niin Thomas Müllerin jälkeen ei oikein löytynyt. Tai Kloosen jälkeen, niin ei mahdu niinku kaivaa vielä samoihin saappaisiin. Mut se on vähän epäreilu, kun siis just on sitten Curaçao vastassa. Niin mä en usko, että niinku just oli toi vaikka Marokko-Brasilia hyvä peli, niin ei siinä Vinicius Junior tee vaikka 3 maalia millään, vaikka olisi kuin et se on vaan niin silleen, tää on se stattain käytöstä.
Joo. Rautiainen, no periaatteessa Curaçaolla ei ole mahdollisuutta voittaa, mutta totta kai me toivotaan sitä joskus Curaçaokin voitettava Saksa. Ja toivottavasti se on tänään, mutta en minä näe syytä, miksi Curaçao voittaisi. Mä voin kyllä ihan henkilökohtaisesti kopaa, että sille tänään tätä. Varsinaisesti peliaikaa on 43 sekuntia jäljellä ja 70 tilaa. Tuleeko tää ihan hydration break lisää aikaa? Joo, tulee. Sitten katsotaan painaa Santeria kahdesta yhteen. Rauli löytyy sieltä boksista. Oi, siis. Tuo hauska, kun raumalaiset itse sanoo Rauma. Raumalaisille Rauma on Rauma. Onko sä poliitti Jukola Rauma? Terveisiä Viljamille. Kyllä, Varmaan kattoo tätä. William eli mennyt pahas veteraani. Joo. Jahas. Keppi Varsinainen peliaika tulee päätökseen. Katsotaan paljon lisäaikaa sieltä annetaan. 5 minuuttia. No lisäajat tuntuu olevan aika pitkiä näissä kisoissa noiden nimenomaan juomapreikkien takia. Edellisissä kisoissa oli jotain 10 minuutin lisäaikaa. En tiedä muista katoa. Se oli todella ollut. Alani kohta loppuu, älä huolta. Oletko se vai? 4 kertaa kohti ympäri. Mulle ei tullut yhtään, mä oon ollut kilttipoika. Yhden kai. Milloin? Mä muistin kyllä sulle yhden kertaa. Mitä mä sanoin? Sano sen. Mitä mä sanoin? Hyvä, sano sen. Alright. Joo hei, menkää täyttää tuo mennyt palaute. Eikö mennyt palautteeksi? Mennyt palautteeksi? Se vääntyy niin hyvin toi meidän pohjalla. Se on Mistä hei sinne putit tietää kisan päästä? Yle-sovelluksen kautta kaikki putit tietää, että jos te haluatte pelaa, käyttää sitä Yle putit tietää ja varatkaa Yle-sovellus. Voitte ladannut sen oikeasti Yle-valitusta Yle putit. Mutta tää on ihan hyvä lämmittely, koska se M-finaali, se tulee olemaan varmaan ihan kuuma matsi. Ja mä uskon, että se on vähän tasaisempi tää matsi. Tää on hyvä tämmönen pikku lämmittely kesäalkuun. Me ollaan kaikki paljon Ja se finaalihan tosiaan on todennäköisesti se Japanin homma. Kyllä. Se on hyvä maailma. Se helpotteleva. Mä oon aika varma, että Curaçao ei oo siellä. Ei varmasti. Mä olin viime kesänä katsomassa Suomi-Hollanti olympiassa. Oliko hyvä? Se on kolme. Mä kysyin kyllä häneltä. Miten näissä kaikissa esimerkiksi Suomi on häviää? No se on vähän sellainen jalkapallo. Tuottaja Yle. Onkohan tää oikea tuottaja? Se on nime N. Joo. Aivan. Pakuna. On aika pimeä tässä pelissä niin kokonaisuudessaan Curaçaon joukkue. Työkokeille kysyy, milloin seuraava vastaparti. M-finaaliaika. Tää oli hyvä sisältö. Kiitos tosi paljon, kun katsoin. Mä en nyt muista sitä päivämäärää. Joo, Siinä on niin kuukausi. On kyllä pitkät kekkerit niin kuin. Mutta jos tarvitsen voimalla. Voimalla sitä teikettä näin kauan. Se on päivää, se on siinä. Katsotaan. Nyt on siellä. Eikä rohkeasti pelataan oman boksista. Toisaalta peli on 7 ihan sama, vaikka pelataan siellä. Nyt tuli Rautiaiselta hyvä. Eikö se ole vähän urheilujenkin mukas tässä vaiheessa olla antamatta yhtään minuuttia lisäaikaa, kun Saarivaltio ottaa Preussilta pakkaksi. Tärkeä biisi. Ei, hyvä analyysi. hyvä analyysi. Piti jo vettä, kato. Joo. Nyt oli kyllä onneton syöttö. Kato uusi. Kaitsulle hatut vielä tähän. Se haki sitä. Se on Kaitsulle, se vielä. Menikö? Ai. Tuhrasti hyökkäämään. Sieltä vielä. Miksi ette livettänyt sitä Brasilian peliä? Se oli keskellä Joo, niin ei jatka. Nyt tähän loppuun vielä minuutti pelin jäljellä ja ilmeisesti Saksalle hyvästä paikasta vielä vapaa pois. Tärkeä. Vai he joku lappu oli 3-7. Aika hyvä. Ehkä me voidaan yksi jännittää siitä. Nyt kun siis, kuka aattelee pallon taakse? Raul näyttää aina
jotenkin menemään omimaan sitä palloa Joo. sinne. Kyllä siis toikin semmoinen egoilu juttu. Silloin ei kauhean kala. Oli isot reistä. Ruumi jaksaa vielä huutaa ja ohjailla muuria siellä. Katsotaan. Voinko ne vaan odottaa, tiedätkö, että 5 minuuttia mennään? Ei, kyllä ne pelaa tämän tilanteen loppuun. Miten mieltä oot tästä tatuoinnista? Vähän on tolleen väliä jotenkin. Ne on tietysti jokaisen henkilökohtaisen tyylikin, kuten niitä haluaa käyttää. Mut sä et hyvä. Toi on vähän tommoista patchworkia. Joo. Tipotellaan pieniä paloja sisään. On aika pitkä, toi on varmaan tuossa jostain 2/5. Melkein 3. Yrittää suoraan. Kato. Kai sulle haku. Ja nyt oli kyllä tikka. Siellä oli niinku Ja sit se oli siinä. Mikko Lingman tason tasapainokaverilla. Eli viheltääkö tuomarilla antaisi vielä yhden? Vielä viimeinen. Siihen laittaa peli poikki. Hei, eloton tappailu. Saksa Curaçao päästyy lukemiin 7-1. Saksan hyvä. Mitäs mieltä olette? Oliko odotettu lopputulos? No, kyllä tietysti Saksa oli aika hyvä tuossa futiksesta mut mä totta kai toivoin, että Curaçao olisi voittanut tän, mut Mut niin, oli ihan viihdyttävä matsi ja oli hieno nähdä, kun Saksa pisteli noita maaleja. Curaçaon maaliin. Mut Curaçao paremmin mielestäni. Voinko antaa Nikille hei? Oli näytti hyvä kuntoiset kaverit sen kanssa. Joo, näytti kyllä. Special shoutout Dick Advocaat. Tää annetaan hyvää palautetta meille. Mä tykkäsin siitä kohtaa se alkumatsi, kun Curaçao pari kertaa tää syökkää peliäivät 1-0, 1-1. Mä nyt tässä on jalkapalloutta. No, Se vähän nyt huipu kasaan tässä, mutta täytyy nyt sanoa, että vaikka Saksa teki 7 maalia, niin ei tää mun mielestä mitenkään niinku ihan sairaan hyvä esitys Saksalta ollut. En mä tiedä, jotenkin kuitenkin tiedä, Curaçao pääsi läpi ja vähän syötänyt sinne ja tänne ja en mä tiedä. joo, joku niin. Ehkä tiedätkö, Saksa jalkapallon supermaanista, sitä odottaa jotain ihmeellistä. Joo, kyllä. Mut tulis meille, mainittiinko me ikinä nimeltä Saksan päävalmentaja? Nagelsmann.